Kauniissa Leoksen maisemissa Kanta-Hämeen lenkki saanut alkunsa. 15 minuuttia on taivallettu ja ensimmäinen osallistuja sieltä taitaa saapua. Päivää, miltäs meillä maistuu, Raatikainen? En tiedä, kun minä Barcelonassakaan pärjennä mihinkään. Mutta polven vihoitulla ja ristiselkeä painona. Me on sellainen tehoharjoittelu jäänyt aivan vallan tyystin pois. Että onko tuo kapan? Nyt on mäntä. Hölkkä jo 48 kilometrin kohdalla. Miltäs meno maistuu, pojat? Petriä ammuttiin tuo mettässä. Niin on Kanta-Hämeen lenkki kohta puolimatkan Grovissa. Miltäs meno maistuu, osallistujat? Asia! Kanta-Hämeen lenkkiä on taivallettu kohdakkoin tunnin verran ja skandinaavista väriä on saatu mukaan. Alkaa olla jo toisella puolikkaallaan, sieltä osallistujia yhä riittää päivää. Päivä. Miltäs maistuu meno? Naisia saisi olla enemmän kuin yksin kävelee. Kanta-Hämeen lenkki alkaa olla jo 300 kilometrin Grovissa. Päivää osallistuja. Miltäs tuntuu? Oot sä Seppo kannas? Eero Kakko. Oot sä kannas? En mä tiedä, isä mut tänne pakotti. Mä oon niin onnellinen! Kanta-Hämeen hölkkä pidetään tänä sunnuntaina jälleen Leoksen kauniissa maisemissa. Ja sieltähän saapuvat ensimmäiset osallistujat. Petriä ammuttiin mettässä.